Doulakka ja Jaga esittävät. Kehollista tasapainoa raskauteen, osa 2. Asetu tukevasti polviesi varaan sohvan reunalle. Nojaa kohti lattiaa ja laske alas, käsi, käsi, kyynärpää ja viimeiseksi pää käsien väliin. Anna pään roikkua rentona. Pysy tässä asennossa 3 pitkän hengityksen tai noin puolen minuutin ajan. Liike rentouttaa kohtua ympäröiviä pehmeitä kudoksia ja voi helpottaa esimerkiksi alavatsan vihlomiskipuja loppuraskaudessa. Älä tee tätä liikettä, jos sinulla on korkea verenpaine, silmänpainetauti tai jos liike tuntuu muuten epämukavalta. Kun olet valmis, peruuta istumaan takaisin sohvalle. Voit tehdä liikkeen halutessasi päivittäin.